Oj, inte mig. Supla. Counter. Aj. Aj. Punch, punch. Punch. Ui. Hurrikaani. Perkele näytti pelottavalta. Ai saatana. Hei. Dokki bull. Ai vittu mikä myyntien helvetti. Se kuoli. Ai vittu. Oi. Pitää. Scoop slap. Parempi kuin minun. Uskomaton. Snapmare ja... Splashässe. Splash. Oi! Yksi. Kaksi. Missä mä sun pysy on neckpumpi? Ai, ei tullut. Back to kick, hyvä. Oi. Armleg, single crafti. Oi! Napsahti kun Einarin housuissa. Se on se. Oi! Dropkick back. Noni! Taksapalvana! Stiikat seinällä, Jonne siellä, hyppää loikkii. Nyt on pikkuutti saatana ja miksi sä pyörit siellä saatana me kehään? Oi! Tomi sun perke vilahti äsken. Vilahti, oli Ai vittuja taas. Oi! Stone Cold Steiner, oi! Yks! Kaksi! Oi vittu miten nätti kun minun oikein kives saatana. Oi 1, 2 ja oi heitto se nousi kun meikäläinen aamupäivä. Hyvä. Nassata toisen kerran. Nassata. Ui, nyt tuli raiskka. Nassata se. Oi vittu kun näytti että käsi on aivan. Oi vittu, miten näytti Bloodbrain supin? Toinen, kolmas, neljäs, 5, 6, 7, 8, 9. Noniin, sieltäkö se nyt tulee? Vitu hullut paskiaiset. Ai vittu, tuotte pervoja. Ai vittu, tuotte pervoja! Nimenomaan. Hyvin. Vittu Jonne, sä oot kyllä vahvempi kuin pervo. Vittu teidän kanssa ja konintotaskat pidot taas käsin. Häh? Jonne! Tänne saat yhden kopin lisää. 1, 2 ja Oi! Jonne! Oh shit!